Erittäin isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Kuten näette, niin meillä on tänään, kuulkaa, täällä on Volvon tehoversio, eli ihan aito oikea tehoversio tällaisesta Volvo-merkkisestä ajoneuvosta. Katsokaa, sehän on, kuulkaa, se Sportswagon malli, se merkkaa jo ensinnäkin sitä, että se on tehty urheilulliseen ajoon, se Sportswagon, siinä se Sportswagon. Huomaatteko, kuinka tämä sanamuoto kielii siitä, että tehoa on. Eli tässähän on kyseessä T-malli, eli se tarkoittaa sitä, että konepelin alla on turbo ja käyttövoimana on bensiini. Katsotaan, miltä tämä ajoneuvo näyttää ja mikä ihmeen rytökässä tämä oikein on. En ole ikinä nähnyt tällaista akun kiinnikettä. On outo. Se oli tuossa sivussa. Tämä akku oli törkeä vanha ja sökö. Tää ei jaksanut todellakaan lähteä tällä käyntiin. Ne on hapettunut nuokin, niin mä tämän aivan ensimmäiseksi vaihdoin. Ja muuten tuosta näkyy, että jakohihinäkin on 22 vuonna vaihdettu. Ja 257 kilometrit, että ihan hyvin vielä päästään. Eipä ole koskaan tämmöistä Volvoa tosiaan ollut, niin tommonen kiinnike tuo. Se vaan käännettiin tuohon reunaan, yllättävän helppo se on ja yllättävän hyvin se pysyy, että se tulee tänne päähän ja näin poispäin. Ja sitten aina kun akunkengät laitetaan kiinni, niin plus ensiksi ja sitten miinus. Yes. Kuten huomaatte, niin mulla on tässä lavalta lasku käynnissä, eli me otetaan tämä tästä alas. Meidän täytyy tietysti ensin saada se käyntiin. Radion koodia, niin kuin lasista näkyy, niin radion koodia löytyy, eli se on aivan huippu lisävaruste. Ihan hirveän kuppainen ja mätäinen tämä ei ole. Tämä laitos hieman on kaikennäköistä mukana, koska tämä on seissyt aivan älyttömän kauan aikaa. Täällä näkyy tosta, jos jatkuisi semmoinen merkintä tänne alaspäin, niin se kielii siitä, että tämä on V40 2.0. Eli tämä V ei kerro sitä, että moottori olisi V-moottori, vaan tämä on vaan joku Volvon malli. No ehkä Vakon, en mä tiedä. Ei, onhan se. Sehän on muuten Vakon malli. Sitähän se meinaa. Elikkä tällainen raato. Mulla on tuommoiset kalikat tuolla alla sen takia, koska tämä muuten, kun tämä laskoo tästä alas, niin se hilippaa tuota keulasta. Mutta kuten näette, tämä on trailerilla tuotu, niin kuten näette, niin tämä ei ole vuotanut mitään öljyjä. Eli siinä mielessä teknisesti pitäisi muuten olla ok kondiksessa. Katsotaan, tämä pikkusen, kun mä rupean käynnistelemään tätä, niin tämä pikkusen alkaa hälyttelemään kaikennäköisiä vikavaloja ja sellaisia. Mutta otetaan tämä alas ja katsotaan sitten. No joo, siinä se kuulkaa käy. Vähän on pientä lommoa täällä. Ja hirveän nihkeästi se liikkuu. Ja mä en tiedä, kuuluuko sillä vaihteessa tai jostakin, kun sillä meinaa lähteä eteenpäin, niin kuuluu vähän sellainen kohina. Et en tiedä, miten tästä mitataan vaihteistoöljyt. Kertokaa toki, koska tämähän on, kuten sporttiautoon kuuluu, niin tämähän on automaattivaihteinen. Sitten täällä on kaupan päälle kaikennäköisiä vikavaloja. Mä en tiedä, mikä tuo on nuoli ylöspäin. Jotakin hämärää. Ikkunan merkki, ei kun oven merkkivalo, moottorin vikavalo. Eli nyt kun mä laitan täältä D:n päälle. Niin ainakin jarrut laahaa. Oho, kauheasti jysähtää, kun vetää pakille. Taaksepäin liikkuu paljon helpommin kuin eteenpäin. Mutta joka tapauksessa nämä tuntuis, että nämä pakkovaihteet vissiinkin toimii. Ja tossa oli joku winterkytkin. Mutta mikä ihme on tuo nuoli tuolla? Tuo on tosi outoa. Ilmastointi toimii, tai siinä onkin tämä puhallin. Tuossa ilmastointilaitekin. Istuin lämmittimekin on, kuulkaa. Ja sitten se, että kattokaa. Täällä on, kuulkaa, oikein merkki lämmitin.
Kuka tarvittis merkkilämmittimen siitä, mä voisin kympillä myydä sen, mä en tarvitse tuota. Mulla ei ole tämmöstä V40 ollut aikaisemmin, mutta tämänhän tuli meikäläiselle sen takia, että mulla olisi tarkoitus päästä vähän rentoutumaan joko tuohon pellolle, jos ei sitä ehditä kääntämään, tai sitten jäälle, jos se kestää sinne asti, sinne jäärätakauteen asti, mahdollisesti, ei tiedä. Takavedot, nelivedot on erittäin kivoja jäärata-autoja, peltoautoja, mutta etuvetosella pääsee paremmin pehmoisemmalla pellolla, niin tämä nyt saa luvan hoitaa meidän rentoutumishommia. On ainakin painetta tuolla, mä en halannut ollenkaan katsoa, onko meillä nestettä moottorissa. Lykkääkö tämä lämmintä? On se ainakin lämmennyt tuo. Tuloko tältä lämmintä? Kyllä tältä lämmintä tulo, kyllä se sillä lailla pelaa. Otetaan nyt kuulkaa ja sammutetaan tämä hetkeksi. No niin, meikäläisellä on kuulkaa auton tyhjennys hyvässä käynnissä. Katsotaanpas mitä sieltä oikein on paljastu. No, siellä oli aika paljon norttiaskeja tuolla joka puolella sivuissa. Mä oon niitä jo heitellyt roskiin. Sitten tää lämpäri lähti täältä irti. Me kokeillaan, että toimiiko tämä lämpäri. Ja sitten sellainen homma, että mä heitin kaikki lattiamatot tuolta jo pois, koska kun tää auto seisoo, niin se kerää enemmän vaan kosteutta, ja varsinkin jos sitä on säilössä. Täällä oli kans tyhjiä pulloja ynnä muita sellaisia. Kokeillaan tuota kohta, jos muistetaan. Mutta nämä lähtöä täältä auki. Näin. Näissä ei näytä ainakaan olevan mitään, mutta nämä on niin kevyet nämä takapenkit täällä autossa, että mä rupean näitä poistamaan. Näistä on niinku painonkevennyksellisesti mitään hyötyä. Pientä likahomepilikkoa. Mä en oikein tiedä, onko tuo hometta, onko se vaan likaa. Se näyttää vähän. No, se voi olla hometta tai pilikku muuta, mutta mähän on siihen jo tottunut. Niin tuota, semmonen kevennyshän tässä olisi, että jos nämä kaikki poistaisi, niin saisi nämä paksut fyllit. Nämä painaa paljon, mutta ne ei niitä ainakaan nyt ruveta poistamaan tässä vaiheessa. Mutta sitten kun mä tulin tänne peräkonttiin, niin mä havaitsin, että täällä on helposti poistettavaa. Kumimatot, tämmönenkin painaa, ainakin kilon painaa tuo. Tällainen lattialevy täällä, me poistetaan tämä, otetaan tuolta nuo ruuvit auki ja chip. No, takapenkkien selkänojat poistamalla, niin niistä kyllä lähtee painoa aika hyvinkin pois sitten, jos ne päädytään poistamaan, mutta ei tällä kertaa kumminkaan. Tämä tuntuu, että tämä painaa enemmän kuin tuo muovimatto. Tämä on jotakin tosi vahvaa materiaalia. Jos joku tarvii tällaisesta vehkeestä, niin en montaa euroa pyydä, niin saisi lattiamattoja, peräkontin suojia, tällainen. Tuommoinen hyväkuntoinen tunkka, niin me jätetään tämä kyllä itselle. Meillä on kyllä tällaiselle käyttöä. Ja vararengas, se on erittäin hyvä, että se löytyy, koska mä en tiedä, mikä pulttiako tässä mahtaa olla. Ja onko mulla... Mä tarttisin, tässä on nyt alla, mikähän koko tässä nyt on, mä tarttisin kumminkin 16 tuuman vanteita. 195-65R15, näillä on tosi hyvät kesärenkaat, ei siis oikeesti todella hyvät kesärenkaat, niin... Sanotaanko näin, että nämä vanteet ei sinänsä oo. No joo, on tämä nyt kumminkin jonkinnäköinen merkki. No, mä sanoisin näin, että 150 euroa nämä kesärenkaat tästä auton alta, koska mä haluan tähän 16 tuuman vanteet ja renkaat. Eli jos jollakin on tarvetta, niin hyvät kesärenkaat. Täällä on pintaa. No, vähän on vähemmän eturenkaissa, ei nämä vielä sakkorenkaat oo, mutta siinä on joka tapauksessa 150 koko rengassarja, jos tarvittis johonkin omaan autoonsa. Ihan muuten vaikuttivat ehjältä renkailta, eli 150 euron satsi tuosta. Ja jos se nyt tuntuu kalliilta se 150 euroa, niin ainahan siitä voi kokeilla tinkiä ja muistaa, että silloin jos sinä ostat nuo renkaat meikäläiseltä vanteineen, niin sinä tuet myöskin kanavan toimintaa, että kanava toimii. Täältä muuten tosi hyvä
Täältä löytyy Volvon alkuperäisessä pussissa. Tämähän on jonkinnäköisen arvo. Eli tunkka, nämä kaikki löytyy täältä. Mäkin voin tosiaan myydä nämäkin, jos joku haluaa, niin tämän tunkan alkuperäisen vararenkaan. Olisiko 30 liikaa, jos joku haluaa tunkka, nämä työkalut, vararengas. No, tunkalle kyllä voisi olla käyttöä itselläkin, mutta... Eli mä pistän nämä kaikki lattiamatot jemmaan. Nämä vaikutti kaikki, kuulkaa, aivan ehejältä. Ja jos joku näitä lattiamattoja kaipailee, niin ei oo kuulkaa kallis homma laittaa mulle viestiä. Ei maksa paljon. Mä otan nuo edestäkin, voin myydä nämä lattiamatot. Mä jätän ne nyt vielä paikallensa tuonne eteen, koska jos ne jää tähän mulle. Mutta sanotaanko näin, että kaikki lattiamatot tosta vaikka 30, jos ei ole pahalta tuntuva hinta. Ja täältä tosiaan löytyy, mä voisin tämän soittimen myydä. Mulla ei ole yhtään käsitystä, minkä arvoinen tää on, tää soitin. Mutta tässä on kumminkin kaukosäädin tässä soittimessa. Mä voisin tämän 20 myydä. On tämä nyt, tämä vaikutti ihan ehjältä, niin siitä. Ja mä en tiedä sitten se, että kun täällä on hammastikkuja. Mä epäilen, että tällä edellisellä omistajalla oli jotakin hampaankolossa, koska täällä on hammastikkuja täällä autossa. No, jätetään ne nyt sinne. Mutta tää oli tosi hyvä. Täällä on niinku, tää on ihan täysin ehjä, paitsi tuolta. Tää oli tosi ehjä ja siisti. Ja tuulilasi on, kuulkaa, ihan täysin ehjä. Se on aivan hämmentävää, miten tää tuulilasi on säilynyt näin ehjänä. Ja no, otetaan täältä roskat pois. Laitetaan nuo tuonne vielä. Ja otetaan ja ruvetaan, mä siirrän nuo sivuun. Mutta kattokaa muuten, tää peräkontti oli täysin ehjä. Siis todella hyvässä kunnossa. Koriltansa hirveän ehjän oloinen. Eli kyllä mä luulen vähän, että jos tästä tekniikka leviää tästä vehkeestä, niin kun tää on kuitenkin suhteellisen pieni farkku, niin tähän nyt voi laittaa vaikka jotakin muuta sitten tähän koppaan. Että nuo taalareunat todennäköisesti on aivan lahot. Mä veikkaan. En mä tiedä. Ne vaan näytti vähän laholta, ainakin toiselta puolelta. Tai sitten nämä vaan näytti täällä, kun ne vähän repsottaa. Eli jos noita muoviakin tarttoo, niin siitä varmaan olisiko parikymppiä noista helmamuovista. Kympin per puoli, jos ne lähtee sieltä ehjänä. Roiskeläppiä siitä. Ja täältä, en mä tiedä, mä en valoja myy, koska ne mä tarvitsen tässä autossa itse. Niin. Otetaan ja nostetaan tätä autoa vähän edestä molempia puolia, koska mä luulen, että etujarrut on ne, jotka tässä jumittaa, koska tää ei meinaa jaksaa lähteä eteenpäin liikkeelle. Jännä homma, että pakilla se meni, mutta jos se jarrupala on sillä lailla sopivasti, niin se voi olla, että se johtuu siitä. Mutta hyvin puhaltaa, kuulpa, ja tehokkaan oloinen lämmitin. Todella hyvän oloinen lämmitin. Tuosta näkyy tietoja. Ai vitsi, viekö? Mutta jos joku tämän tosiaan haluaa, niin mä voin tämän kympillä myydä, jos joku käy hakemassa tämän. Mutta mä jätän tämän itselle, sitten tämä on kuitenkin täysin ehe ja vaikuttaa ihan hyvältä. No niin, apukuskin puoli on ylhäällä. Tämä ainakin pyörii ihan kevyesti, mutta katon, että kyllä on, kuulkaa, surkeat vieterit. Tämä painuu tuo keula tosi alhaalle. Jotakin jähmiämpää vieteriä tuonne. Mä en tiedä, onko nämä vieterit poikki. Ja mistä me löydettäisiin tuonne sopivan laasta. Aivan niin kuin, no en mä tiedä. Toivottavasti näissä on niin kuin tolopat. Tuota täytyy vielä tutkia, mutta tuota niin. Otetaan ja lasketaan alhaalle ja kokeillaan tuo toinenkin puoli. Siis tällä kuljettajan puolella on näin vähän tilaa täällä. Siis no, käsi menen suoraan tästä, kun auto on pyörien varassa. Ja painetaan nyt täältä, niin kattokaa. Täällä on näin paljon tilaa. Eli mä veikkaan, että tuolta jousi poikki, taikka kuoleentunut pahasti tältä puolelta. Jouset pitää varmaan vaihtaa, vaikka se on tässä vähän koholla. No, kokeillaan, nostetaan ja katsotaan. Ei nää kyllä näytä katkenneilta nämä jouset.
Siinä näkyy vähän renkaiden kunto aika hyvässä mallissa on, ainakin tällä puolella. Ja kyllä nämä kuulkaa liikkuu ihan, ei nyt mitenkään kaikkein pehmiten. Mä toki koputin näitä, että kokeillaan painaa tuota jarrua vähän ja katsotaan jääkö se jumi, kun on painanut jarru. Mä vähän epäilen, että voi jää. Noniin, aika jäpäkkä oli tuo jarru. Katsotaan jääkö se jumi. Ei se jää. Ihan vähän sen. Mutta tosi vähän. Olisiko se sitten niin, että tuo takarengas. Katsotaan nyt liikkuuko tuo auto yhtään paremmin. Kyllä tää oli vaan, nyt kun laittaa tuohon D:lle, nyt se on, niin nyt se lähtee liikkeelle paljon kevyemmin. Mä kerkesin jo painamaan jarrua, eli kyllä tämä on niin, että nuo jarrut vähän jumitteloa. Nyt se melkein jo lähtee itsellänsä liikkeelle. Eli joutuu vähän kopauttamaan noita jarruja, niin sitten lähtöä. Eli vähän sen se kaipaa notkistamista nämä jarrusysteemit. Muutenhan se on niinku ihan ok. Sen verran nyt selvis, että ne on takajarrut, jotka tästä jysähtävät. Eli täältä kuulostaa tosi voimakas vinkuminen, niin mä koitan näitä naputella oikein reilusti. Koska sellainen kitinä ja nitinä kuului tuolta. Te näitte, että Volvo liikkuu jollakin lailla. Sänkipelto odottaa, maavara on edessä liian matala, eli koska tuo jousituskin on vähän kuollut, renkaat on minkälaiset on, eli etupäänä jousitus kaipaa kohennusta, sille tehdään muutos, ja sitten tuo takajarru laahaa, eli se nyt vaikuttaisi olevan apukuskin puolella, eli sillekin pitää tehdä muutos, mutta rakkaat katsojat ja ystävät, Homemersusta ei ole tullut yhtään mitään videota, koska jos olette seurannut meikäläisenä videoita, niin urtovarkaat. Mutta nähdään seuraavalla kerralla. Hei hei!